Nyt CT tulee sieltä tänne näin, niin tähän kyllä torniin. Se oli. Täällä on yksi algoritmi. Tää seinämuutu näyttää saatana vihaiselta, kattokaa sitä. Se näyttää semmoselta vihalliselta kuormurilta. Saattaa sammanko. En mä tiedä mikä tuo. Mikä Tää ihmeen sammankosta te juttiin, tossa on silmät. Tossa on suu. Kattokaa. Ja sit kattokaa, tässä on tämmöset Swaldoviikset, kattokaa. Swaldoviikset. Nyt tänne. Swag, YOLO nigga one handed. YOLO swag, just a RuneScape anthem. Swag, YOLO swag, YOLO swag. Playing Castle Wars, watching capture the flag. Money, bitches, money, hoes, Puustutkaa tän kontin päältä, tehdään laatikon. Joku CT. Bitch, nigga, YOLO, I go solo when I boss. Swag, nigga, banners, plate drops. Nigga, bitch, hoes on my dick. I be reelin' in the bitches cause I'm 99 fish. Swagged out, super ballin', nigga, I'm the shit. Smoke hella kush, but my herbal's only 10. Pussy money, YOLO money, swagged out kicks. Dead fast boots, got these hoes flashing tits. Walking to the bank and the bitches be like, wow. They all up on my cock cause I got a dread bow. Iced out Gucci, Louis swag, potion flash. Bots everywhere, can't do my Slayer task. YOLO, bitch, you only live once. That's why I got a ring of light, nigga, what's up? Poor hoe, slut, cunt, bitch, suckin' dick. Clues. Eihän tää nyt tälleen mennä. Eihän tää, mulla on hyvät muusit jos siinä. Tässä on se tiimi. Äitis on tasainen tiimi. Niin onkin. Siskos on vieläkin. Ai, mulla sisko voi perkele. Niinpä. Sekö siellä kellarissa kiljuu?